Elettiin lokakuun puoliväliä ja tällä kertaa tultiin kalastushommiin tänne Suomussalamen Hieta- ja Alanttijärvelle. Ja tällä kertaa aloitellaan vetouisteluhommilla ja sitten jos löydetään oikein hyvä kalapaikka, niin muutetaan sitten jikihommiksi. Ja teemana meillä on tosiaan kalastaa ahventa ja kuhaa ja sivuosumina varmaan tulee sitten haukia. Ja keli on tällä kertaa tämmönen oikein lupsakka, 7-8 astetta lämpöä ja länsituuli, niin mukava tällä järvellä oleskellaan. Mutta eipä siinä, niin lähdetäänpä tuonne kalapaikkoille ja katsellaan, onko se kala tänne syönnillä. Tunteroinen suurin piirtein uistettu ja aloitettiin tuosta Hietajärven puolelta ja siirryttiin pikkuhiljaa tänne Alanttijärven puolelle. Ja meillä on pari tämmöstä vakiopaikkaa tuolla eessäpäin, niin käydään kahtomassa, onko ne isot kuhat siellä paikalla. Kesällä oli semmonen 4-5 kilon kuha kiinni, mutta irtos tuossa veneen vieressä, niin katsotaan, onko se siellä odottelemassa meitä. Ja tälle kauvalle tosiaan niin saatiin tämmönen uusi ankoriteline poneetilta ja verkkokauppatukun kautta löytyy, niin käydään sitä vähän tarkemmin läpi, että minkälainen tuote on kyseessä ja minkä takia meillä on tämmöinen käytössä. Mutta eipä siinä, niin jatketaan uistelua ja katsotaan milloin se kala alkaa nappaamaan vieheksi. Aletaan pikkuhiljaa olla pelipaikalla ja tässä on tämmöinen syvä penkka, tällä hetkellä semmoinen 6 metriä vettä. Ja tuolla eessäpäin meitä auttaa tuommoinen saari, niin siinä on kuppessa semmoinen 2-3 metriä vettä pitkälti. Ja kesällä siinä varsinkin oli tuota ahventa ja sitten vähän siinä syvemmän puolella oli tuota kuhaa, niin lähdetään sieltä päin kahtelemaan seuraavaksi. Ja itellä on tällä hetkellä tuo Salmon Hornet pikkunen vaappu, onko se muutama sentin pitkä vaappu. Ja se mennään siinä pari metrin syvyys, niin kokeillaan sillä ja kaverilla on tuollainen Nilsmasteri, vähän isompi vaappu, niin käydään niitä sitten vähän myöhemmin läpi, että minkälainen ottipeli siellä Simon kanssa löytyy. Mutta mennään tätä syvään reunaan ja katsotaan, alkaako niitä kaloja napsumaan. Eli pikkuhiljaa kirkastuu tässä, niin mukava tällä veneessä oleskella. Sillä aikaa, kun odotellaan noita kalaa tärppiä, niin voidaan käydä vähän läpi näitä omia ahven viehtä, mitä tulee aika paljon käytettyä. Niin pakista löytyy paljon rapala eri vaappuja ja sitten näitä Salmo Hornetti vaappuja. Ja itsellä tulee paljon käytettyä näitä luonnonvärejä ja sitten näitä erilaisia ärtsyvärejä. Ja tällä kertaa meillä ensimmäisenä pääsi uintiin tuommoinen oikein porkkanavärinen punainen vaappu. Ja kokeillaan tuota ja jos sillä jalla kallaa kuulumaan, niin vaihdetaan sitten erilaisia väriä. Ja tuo tosiaan uimisella parissa metrissä, niin hyvä kalastettava vähän syvemmässäkin. Ja tämä on kyllä ainakin oman kokemuksen mukaan toiminut tosi hyvin. Ja voidaan sanoa, että varsinkin ahvenelle ja eri lohikannoille, niin oikein toimiva peli. Jatketaan tähän oottelua kohta se nappu. No niin, meillä ensimmäinen kala on kiinni, niin kaveri rupeaa väsyttelemään, että minkälainen kala sieltä löytyy. Lähden mittaan, ensimmäinen ahve. Sitä ei kyllä tarvinnut paljon väsytellä, vaan siinä ensimmäinen kala kuitenkin. Siitä meillä on hyvä jatka ja toivotan, että koko on vähän iso. No niin, elähän mittaan. Meikillekin tarttuu ensimmäinen kala. Katsotaanpa mitä sitä löytyy. Tunnostaa ainakin ahveneltä totta. Ahvehan se. Mä olen vähän katso syvyyttä, että ei mennä ihan karikon. Elähän mittaan. Semmonen 150 ahve. Salmo Hornetti toinen. Komia kahva. Laitetaan tämä vielä kasvamaan, että saa vähän isompi tälle reissulle. Tällä reissulla tosiaan aloitettiin tällä Salmo Hornetti vaapulla tämmönen punaselkäinen ja keltämahainen vaapu. Tämä on ollut monesti kyllä oikein hyvä. Jatketaan kalastusta ja laitetaan tämä ui.
tästä kuuluu olevan, niin vaihdetaanpa tosiaan uistinta. Ei ole tullut yksi ahvi tosiaan tähän horassiin tuota niin vaapuun. Niin. Vaihdetaan nyt tämmönen. Säreenvärinen. Sama malli ja merkki oleva vaapu, mutta vaihdetaan eri väriin vaan. Ja kokeillaan sitä. V-lämpötila näkyy olevan 7,2 astetta, että ei mitenkään liian lämpöinen, ja päästiin tähän selän puolelle, niin tuota, tuuli pääsi jo tähän hyvästi tulemaan, niin ei täällä liian lämmin kuitenkaan täällä järvelläkään ole. Mutta laitetaanpa uistin pyytämään ja katsotaan, joko se alkaa kalareissukin iloksi pikkuhiljaa muu. Niin, toinen ahve potkiuttu tälle päivälle meikäläisille ja vähän säreenvärisiä ja hornetit otti. Niin. Ei oo mikään iso kokoinen kala kyllä, mutta katsotaan onko ahve vai. Ahvehan se. Semmonen samanlainen, samakunta rammo. Komia valio yksilö. Tästä kun kasvaa vielä kilon verran, niin alettaa olla jo pysyä mittaassa. Laittaa takaisin kasvua. Noin. Nyt on vähän paremman kokoinen kala kiinni. Katsotaan mitä sitä löytyy. Ainakin vapaa on tämä iso, joo. Aluksi oli niin, olisi ahve ollut kiinni, vaan nyt mä rupesin vetämään enemmän, että tarttuko sinne ahvene niin sitten hauki. Ihan mielenkiintoinen nähdä. Tehdäänpä semmonen homma, että pysäytetään tuon moottorin, niin ei kyllä sitä ahven tullut. Semmonen 100-grammanen ahven. Siinä oli joku isompi kala kyllä kiinni, että se varmaan. Joo, siinä on muuten tuota, kyleissä näkyy reijät oleva ahvenella. Siihen tuota, hauki tarrasi kiinni. Se irtosi tuossa, kun sammutin tuon moottorin. Kävi 1,5 metrissä syvyys, niin rupesin kellaamaan tuota, uisinta pois, ettei tarttu pohtia. Niin sieltähän kalaa tarttu sitä matalan reunasta. Niin. Tuota, mitä sitä löytyy. Onko ahven vai hauki? Tuota, hyvä ahve, ei saa. Katohan, pari sarraman ahven. Tähän särki vaappu. Se näkyy olevan ahveni tuossa matalan reunassa. Siinä ei varmaan ollut semmoinen 2 metriä vettä. Semmoinen 178 rammaa, heitti arviota. Tämä on oikein komia ahve. Mä voin ottaa matkaa. Laitetaan uistin pyytämään ja katsotaan vieläkö tälle reissulle saadaan kaloja. Heikko on kyllä ollut tämän päivän syönti, että 40 ahventa ollaan saatu ja missä oli tuo äsken saama vajaa 200 rammanen. Ja tässä vähän suunniteltiin, olette vähän ympäristö pyöritty, niin katsellaan joku semmonen vähän tyynempi kohta ja kokeillaan vähän jikiä heittää. Ja käydään sitten seuraavaksi vähän läpi tuota uutta kaikuluotta telinettä, minkälainen on ja mistä päästä sitten lukemaan tarkemmat tiedot kyseisestä tuotteesta. Niin katsellaan tyyni kohta ja palataan kohta asiaan. Kuten aiemmin mainitsin, niin tälle kauvelle ollaan saatu verkkokauppatukun kautta tämmönen uusi kaikuluottan teline. Ja laitetaan video alle kuvauksen linkki kyseisestä tuotteesta, niin pääsee sieltä sitten tarkemmat tiedot lukemaan. Niin käydään seuraavaksi vähän läpi erilaisia säätöjä, mitä tästä kyseisestä tuotteesta löytyy. Ja miksi meillä tämmönen tuote on käytössä? Itse on pitkään ehtinyt semmoista tukevaa vankkarakenteista kaikuluottan telinettä, mikä saadaan tuohon laittaan kiinnitettyä ja kestää kovempakin moottorilla ajoa, esimerkiksi siirtymävaiheessa. Mutta mennäänpä seuraavaksi tosiaan näihin säätöihin. Eli kyseinen tuote on 360 astetta kääntyvää mallia. Saadaan anturia ja kaikuluotainta käännettyä haluamaan asentoon. Ja mikäli silloinkaan vielä ei löydy sopivaa asentoa, niin saadaan Stauffin avulla säädettyä tätä katselukulmaa sitten vielä entisestä sopivaksi. Ja sitten alkaa vesisyvyys muuttua ja näyttää uhkaavasti, että pohja alkaa lähestyä, niin saadaan tarvittaessa syvyyttä ja tämän telineen korkeutta säädettyä ylemmäksi.
Ja rantautumisvaiheessa sitten saadaan vielä kallistamalla tätä anturitelinettä nostettu kokonaan veestä pois, niin vältetään se, että kaikuluottamme anturivahingoittu siihen. Itse ollut kyllä tähän mennessä tosi tyytyväinen, että en kyllä vaihtaisi mistä hinnasta pois tätä telinettä. Mutta eipä sillä tällä kertaa tämän kummempaa. Niin me lähdetään tuonne soutelimaan ja ajamaan moottorilla pois päin, niin katsotaan löytyykö vielä kallaa ja palataan viimeistään ensi videolla asiaan. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.